Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Tänään on keskiviikko. Kello on 10 ja siitä vaille 7 välillä aamulla. Laivimestosti mulle ja Mikolle aamupala. Mulla ei se oikeesti 9 herätys, mutta Mikkohalla sitten mä laitan sille aamupalan. Ajattelin, että mä aloin tekemään töitä tässä aamulla heti, koska mä oon mennyt sinne ratsastamaan, niin mä kerkeen saamalla tavata kaikkien. Ja meillä on ollut yövieraana täällä Maria Veitola yökylässä. Sena, huomenta. Ja Siiri, huomenta Siiri. Tätä aika ihania. Mikko, keitäkö sä kahvin vai mä? Ja aamupalaksi mulla on perinteisesti puuro, kaurajuutaleita, soilistin ja laittaa kahvia kaurmaidolla. Ja Mikko mies. Katsokaa, täällä menee helikopteri. Missä se on? Aa, se on tuolla. Mulla on joku armeijan harjoitukset menossa. Noi helikopterit lentää tällälle. Mutta eilen toi helikopteri meni kyllä paljon maata lemmalta. Mutta kattokaa miten rupes puu heilumaan. Vau. Wow. On vähän kyllä kylmä täällä pihalla olla tälleen paljon varpaan. Vai mitä koirat? Vai mitä Senä? Ja mitä Siiri? Ai voi. Tätä aika ihania kun tyttö täällä petisi tällä. Molemmat on ihan. Voi vitsi, mun täs viedä noi kierrätystavarat, ne on taas ollut tuossa pari päivää oottamassa. Aika täydellisen sään mä oon tilannut tälle päivää. Hyvää huomenta, Sniff! Otatko Sniff aamupalaa? Voin antaa aamupalaa Sniffelipuffelille. No huomenta, Diva. Odotas niin. Ole hyvä. Karamel. Kodi. Diesel herra. Onks sä tehnyt... Hei. Diesel. Diesel, mä sanoin, että älä huuda mun korvaan. Onks se Diesel tehnyt pesän tänne? Tuossa on niinku Dieselin pesä ilmeisesti täällä kopin katolla. Kattokaa. Vau. Wow. Diesel, minkä takia tuo juotto, aamujuotto on niinku tuohon kaadettu? Tuu pääntämään äitille pusu. Diesel! Anna pusu! Diesel, anna pusu! Diesel, anna pusu! Anna pusu, Diesel! Diesel! Hyvä! Kiusaako ne sua? Pentujengi on vauhri! Doris, tuu äiti suojelo! Äiti suojelo! Karamel ja Sena, lopettakaa! Äiti suojelo! Aivan pallovatta, kun on juonut niin paljon. Tori, sulla on pallovatta. Ja Karamel samaten. Pallovattoja. Sena, onko se pallovatta? Mun kameran jalasta tästä on lähtenyt tää irti. Ja tää ei enää pysy tuolla kuopas, niin mä ajattelin tän pikaliimata. Pikaliimalla laittaa kiinni. Tunne. Mä vähän luulen, että mun sormet on ehkä hetken päästä ihan tässä liimassa. Toivottavasti tää pysyy tällä. On nimittäin vähän ärsyttävää, kun se lähtee koko ajan irti. Sit se ei pysy siinä enää ollenkaan silleen kunnolla. Noin. Oh no, siis todella pikaliimaa. Miten se jässähti tähän niin kuin näin nopeasti? Nice. Sitten mun pitäisi liimata vielä tääkin tähän, koska mä en tiedä miten pysyvä ratkaisu tää nyt sit on, koska tätähän ei voi liikutella sen jälkeen, kun tää liimaa tohon. Okei, nyt se pitää saada kerralla suoraan tohon. Noin.
Mut musta tuntuu, että toi ei kyllä mennyt tonne sisälle. Nyt mä oon lähtenyt ratsastamaan. Oikeesti mun viime ratsastusreissusta on varmaan vaikka kuinka kauan aikaa. Puhutaan nyt ainakin 2 vuodesta. Ja mä menen siis semmoselle maastoretkelle. Mä oon oikeesti tosi kauan puhunut, että mä haluan mennä ratsastamaan. Jostain syystä mä en oo sit saanut aikaiseksi. Mut nyt mä sitten toissapäivänä varasin tän. Ekku mä käyn kyllä tankilla. Koska mä en varmasti pääse sit kotiin enää sieltä paikasta. Tässä pro tip kaikille autoilijoille, niin laittaa ton tankin korkin tuohon pitämään tota pistoolia. Mikko on opettanut tämmöllä joskus. Okei, mä tulin siis, tai siis luulin tulevani oikeaan paikkaan, mutta tota niin, kepsi toi mut johonkin. Niinku että tosta olisi pitänyt mennä tie, kattokaa, tuossa on tommonen kolmio tuolla. Niin tosta olisi pitänyt mennä tie, mutta siis niinku näette, niin siitä ei mene. Niin tota, mä en nyt todellakaan tiedä, että mitä sinne paikkaan nyt sit mennään. Että ilmeisesti niinku tän tien jostain muualta. Hyvä minä. Onneksi tässä on aikaa. Sain kypärän päähän. Löysin sopivan kokoisen, joka mahtuu mun pivon päälle. Ja täällä on mun ratsu. Mikä tän nimi olikaan? Velmo. Velmo. Suomen hevonen. Jännittävää. Tää on aika ihana. Sulla on paksu karva, se on aina kattu kylmä täällä. Tosi kiva keli kyllä täällä. Me lähtee 3 tonne retkelle. Noin 2 heppaa ja sitten tää mun heppa. No voi. Kyytillä ollaan. Ihana istu täällä. Posteltua. Täytyy kyllä sanoa, että eilinen jalkatreeni. Mä olin siis tekemässä eilen tosi raskaan kyykkytreeniin. Ja tein kaikkia eristäviäkin liikkeitä kyykyn lisäksi kyllä, mutta tuntui kyllä jaloissa. Tosi kiva oli. Ensi viikolla mä tuun kyllä uudestaan tänne, kun mun kaveri tulee mulle kylään. Kotiin välipalalle ja sit mä oon sopinut koiratreffit. Mä lähden pentujen kaa koirapuistoon. Olisinkaan mä saan postia. Yleensä mä saan pelkkiä laskuja. No niin, on mulle tullut joku kirje. Siis oikeesti, mikä tää postinen on? Meille tulee joka päivä vissiin tää postinen tänne. Ja se ei oo mitään järkeä tossa postissa. Mun piti jo aamulla ottaa tää paisti sulamaan tähän, mutta en ollu ottanut. Saa nähdä, onko meillä tänään paistia ruokana vai ei. Mutta nyt mulla on ainakin banaania ruokana. On mulla oikeesti täällä muutakin kuin pelkkää banaania. Täällä on niin kaurahiutaleet on banaania ja sitten mango. Soja rakkaa. Koirapuistoon matkani käy ja kattokaa miten ihana uusi takki mulla on. Miksi tää on näin valottunut? Tämmönen aietta. Ja mä laitoin Mikon kengät jalkaan, koska näihin mun omiin tämmösiin karvakenkiin ei mahu villasukka.
Niin. Mut mun pitäis pentuset saada nyt sit jotenkin. Se on aina kyllä vähän noitten pentusten kanssa mennä tuolla koirapuistoon, koska ne ei osaa mennä oikein hihnasta. Nyt mun pitäis niille jostakin kaulapannet. Aina on niin pentujen kaulapannet. Mitkä kaulapannet mä nyt niille laitan? Joo, moro, mikä työmaa saada 2 pentua autoon oikeesti. Mä pistin niille kaulapanne päähän ja talutin karamelin tänne tarhaan, niin siis joo, huomaa, että oli vissiin karamelin 3. kerta talutushihnas. Sain koirat autoon. Sulta pitäisi ottaa vielä. Joo, tullaan uusiksi taas. Heippa! No niin, irtappas nyt. Noin. Hanskat vielä. Hyvä pennut. Pennut? Me oltais nyt kotona. Nyt sais tulla autosta pois. Hyvä. Sino! Sino! Sillä on ollut kauhea ikävä tsenaa. Karamel. Hyvä karamel. On vissiin mieluisia kavereita. Daaris, sun pitäisi tulla tänne sit Siiri. Siiruskan kanssa. Senä, äiti haluaa senän ottaa sisälle. Senä, kumpi ennenko sisällä, Senä? Mä oon oikeesti vältellyt koko päivän tätä pyykinlaittoa, koska... Mikko tuli kotiin! Mikko! Moi! Mikko! Mä oon ensin herännyt silloin tekemään sulle aamulla puuroa. Joo. Sitten mä oon ollut ehkä 3 tuntia tietokoneella. No lisäsin verkkokauppaan 2 tuotetta. Sitten mä tein asiakkaan treeniohjelman. Tuu tästä käsin seisota. Au! Tuu käsin seisota. Au! Tuu käsin seisontaan. Mitä sä jääkaapille meet? Kattele, mitä siellä on. Koska mä oon tekemässä ruokaa. Au! Ei tuo satu. Nyt sun pitää antaa mulle pusuja, kun sä oot sen huulinas. Miks mun hammasarja on keittiössä? Tsena, ootko sinä käyttänyt mun hammasarja? Onko Tsena käyttänyt? Ihan totta. Ootko sä sen piilottanut? En. Paholainen? En oo. Sä oot sen ottanut. En oo paholainen enkä piilottanut. Mä en usko mitään, mitä sä sanot. Uskotko sä, että senä on tuolla petis? En. Jos sä et nyt ala pikkuhiljaa kertomaan, missä se paketti on. Ei oo mitään pakettia. Missä se mun synttäri paketti? Mä sanoin Mikolle, että se pitää olla hiljaa, koska mä kuvaan vlogia ja se pelaa. Mut se ei ilmeisesti aio olla hiljaa. Eli pahoittelut siitä, jos Mikko puhuu tuolla taustalla. Mut mä aion tehdä paistin. Siis mä aion tehdä, en mä aio tehdä paistia. Mä aion tehdä, niin mitä mä aioinkaan tehdä? En muista enää. Käristystä. Mut nyt kävi ilmeisesti niin, että tää meidän liha suli jo liikaa. Okei, mä teen sen nyt vaan sit näin. Oikeesti, jos siellä on joku kokki, niin älkää nyt sanoko mitään tästä mun hommasta. No. Okei, tää homma meni jo siinä kohtaa 6, kun mä aloin leikkaamaan tätä lihaa ja tää on jo kuivanut. Tää on sulanut. Mä teen pääkäristystä. Ei onnistu, jos se on sulanut. Mä leikkaan jo tästä sivuja. No leikkaan nyt, mutta et sä saa käristystä tehtyä, jos se on kokonaan sulanut. No. Mitä tämä sitten on? No sitten se on jotakin palapaistia. Tsena, kato mitä äiti tuo. Ole hyvä. Okei, eli mä tein tästä mun lihasta nyt sitten tämmösen perinteisen ruskean kastikkeen.
että kyllä tuo käristys mun mielestä ihan onnistui, mutta mun mielestä olisi aika hauska tämmöisenä kastikkeena, niin mä tein sen kastikkeen. Ja sit mä tein makaronia, vaikka Mikko olisi perunaa, mutta mä tein makaronia, koska makaroni Mikko, älä puhu aina kun mä kuvaan blogia, niin mä tein makaronia, koska mä en jaksanut pestä perunoita. Niin mun mielestä aika hyvä. No, sinä joka olet siinä ruudun toisella puolella, niin tekisikö vähän mieli, hä? Numero. 9. Mikko, nyt lähdetään kaupasta hakemaan montaiteviä. Milano. Hei kuka? Imalonko supermarket? Mitä? Mennään kauppaan! Ei mennä. Miksei? En mä tarvii mitään siinä. Montaiteviä tarvit. Sä kuitenkin juot. Häh? Sä kuitenkin juot. Maria huu! Missä se oli? Maria huu! Maria hii! Maria. Me lähdetään Mikon kanssa kauppaan, niin tuuks sä kauppaan vai jääks sä tänne sisälle vai mitä sä teet? I just came into the party for the dogs. Dog. Hei! Sena! Let's go! I just Sena feeding to my dogs. Dogs, dogs, dogs. 12 koiraa, ne tanssii tänään. Koira, koira, koira! Äiti, tulo, äiti, tulo, äiti, tulo! Koirat, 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 Mami, sitten kello! Pentu vaihtaa nyt tarhaa. Ja Pentu meni syömään sinne, arvatenkin. Kuka se Pentu mahtaa olla? Tiedättekö mikä päivä, koirat? Tänään on aarteenmetsästyspäivä. Ole hyvä, Daisy! Kristall! Herra Diesel! Päivää, Diesel! Minä ja Ella Diesel istutaan sitten tässä. Hyvää päivää! Haluatko tän? Saisinko mä sen mun karvalakin takaisin? Vai tarviiks sä sitä karvalakkia vielä? Thanks! Ei äiti oikeesti nyt sillä lailla Dieselille karvalakkia äsken laittanut päähän. Ei laittanut Dieseli. Ei laittanut äiti Dieselille karvalakkia. Usuu. Ja voitaisko me Mikko tehdä unboxing video? Tässä meidän kauppakassista. Mä voin tehdä. Mikko osti itsellensä tämmöstä Joosa. Oat snack. Siis tää on Mikko joku vegaani juttu. Roskiin. Sitten on mysliä, like always. Sitten 2 packs of milk. 2 packia pikkutontoneita. Perunamuusia. Eli perunoita huomisen paistin kanssa. Tietenkin me ollaan ostettu Mountain Deviä. Ja vieläpä 2. Sitten mä ostin tällaista jotenkin Alpron coconut. Ja sitten, oh yeah, tänään on herkkupäivä. Pätkis jädee ja sit me kokeillaan tämmöstä uutta remixi jädee. Ananas. Mutta tuo jäätelö on kyllä sulanut! Oh, I feel good. Ba-da-da-da-da. Oh my god, tuu Mikko kattoon. Ensi reaktio. Tiedätkö mitä? Ei oo enää kauan. Tämä maistuu ihan remixille. Näytä. Hyvin. Eikö sä halua? Ei. Mä tykkään kyllä kaikista jätskeistä. Ehkä vähän liikaa sitruuna maistuu. Oho, tippu lattialle. Mä vähän fundeerasin semmoista asiaa, että pitäisikö mun lopettaa tää My Day-video tähän. Mä siis kuvaan vaan tämmösen My Dayn. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tämän videon. Paina peukulissa, jos tykkäsit. Ja juo Mountain Deviä. Tilaa mun kanavaa. Seuraa mun Instagramissa. Juo uudelleen Mountain Deviä. Me nähdään taas seuraavalle videolle, joten siihen asti. Moikka!